Tiedostojen jako verkossa osaamismerkki on merkki, joka kannattaa todennäköisesti hakea vaikkapa ensimmäisenä osaamismerkkinä, koska se on toimintatapana niin yleinen. No mitenkä se liittyy tähän DIGCOMP eduviitekehykseen? Se liittyy vähän niin kuin joka paikkaan vai mitä, Tiia? Kyllä vaan. Tämä osaaminen liittyy viitekehykseen kaikkiin osa-alueisiin ja juuri sen takia tämä merkki on hyvä hakea ensimmäisenä. Ja toinenkin syy hakea tämä merkki ensimmäisenä on se, että tämän merkin osaaminen tavallaan perustaa muiden merkkien hakemisen käytäntöjä. Eli tässähän on kyse tiedon sijoittamisesta verkkoon ja jakamisesta eteenpäin halutuille kohderyhmille tai vaikka yhdelle henkilölle. Ja tämä on nyt entistä ajankohtaisempi, kun opiskelu on siirtynyt melkein täysin verkkoon, koska nykyisin oppimisresursseja ja oppimistehtäviä sekä jaetaan että palautetaan verkkoon. Ja nyt kun kyse on tiedostojen jakamisesta verkossa, niin keskitytään nimenomaan jakopalveluihin, kuten Google Driveen tai Microsoft Teams 365. Mutta kyse on kuitenkin samasta filosofiasta. Luodaan hallitusti kansio johonkin palveluun, sijoitetaan sinne halutut tiedostot ja jaetaan ne hallitusti halutuille kohderyhmille tai yksilöille. Ja tässä nyt on sitten tärkeänä se, että me jakajina tiedetään, kuka on saanut linkin tähän kyseiseen tiedostoon ja kuka voi sitä lukea ja kuka voi sitä muokata. Eli tietosuoja on tässä ehkä keskeinen asia, mihin sitten kannattaa kiinnittää huomiota. Ja vielä sellainenkin seikka, että kaikkia tiedostotyyppejä hän ei voida muokata verkossa, jolloin opettajan on hyvä tietää, millaiset tiedostot on sitten soveltuvia jaettavaksi, muokattavaksi, mitkä ihan opetusmateriaalina käsiteltäväksi, luettavaksi, ja mitä tiedostotyyppejä voi kommentoida. Ja näitä taitoja sitten otetaan haltuun, kun kehitetään osaamista tiedostojen jakamisessa verkossa. Joo, siinä tuli tosi monta asiaa. Ehkä tämäkin on jo viimeisen 10 vuoden aikana niin yleistynyt toimintatapa, että kukaan ei enää nykyään puhukaan siitä ongelmasta, mikä oli, kun esimerkiksi sähköposti alkoi täyttyä roskapostista ja huomattiin, että sähköpostikansioihin ei mahtunut enää tietoja. Nykyään varmaan ainakin koulutusorganisaatiolla on joku suodatuskin, että ei sinne mitään monen sadan megatavun kokoista videota pysty edes opettajalle sähköpostilla lähettämään. Eli tämä jakaminen on ainut vaihtoehto, ellei sitten toimita muistitikkua tai ulkoista kovalivyä sinne opettajan työpöydälle. Eli muuten tämmöistä isoa videota vaikkapa jostain dokumentaatiosta ei pysty millään muulla tavalla tekemäänkään kuin lataamalla se johonkin pilvipalveluun tai videopalveluun ja jakamalla sitten sen linkin sille henkilölle, joka sen pitää saada. Ja tuntuu, että nykyään kaikki ei käytä edes koko sähköpostia, että joskus se linkki laitetaan vaan sinne blogiin tai Twitteriin tai minne lie se linkki sitten jakamislinkki laitetaankaan. Eli tämä jakamisen kulttuuri on siirtynyt tämmöisten digitaalisten linkkien jakamiseksi.